Iltalehden Temptation Island studiossa viimeisiä viedään. Ja tietysti sen kunniaksi meillä on tänään täällä vieraana kaikkein puhutuin hahmo vitoskaudelta, eli Iira. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja aloitetaan ihan sillä kysymyksellä, minkä Janina esitti sulle unelmatreffien jälkeisenä aamuna. Eli miten meni noin niin kuin omasta mielestä tisreissu? No kyllä se meni omana itsenä. Että siihen mä olen ihan tyytyväinen, etten esittänyt siellä mitään, mutta eihän se nyt ihan niin hienosti mennyt, kun mä olin sen ajatellut. Mitä sä olit ajatellut, että se menee? Kyllä mä olen ajatellut sillä tavalla, että mä loukkaisi Meijua ja matka olisi muutenkin onnistunut ja palattaisi Suomeen onnellisena. No, mikä kaduttaa eniten? Kyllä mä kaduttaa eniten se, miten loukkasin Meiju mun toiminnallani ja se on niin kuin se, mikä siinä matkassa kaduttaa. Näin jälkikäteen ajatellen, kannattiko sinne nyt siis mennä? Oisitteko te ehkä yhdessä nyt, jos ette olisi lähtenyt? Toi on sellainen kysymys, mitä on aika monta kertaa miettinyt, mutta kyllä mä edelleen sitä mieltä olen, että kannatti mennä. Joo, no siellä tietysti tuli susta kaikenlaista esille ja sä oot herättänyt paljon keskustelua sosiaalisessa mediassa. Siellä on ollut paljon kaikenlaista rahoilla ja autoilla, VIP-korteilla lesoilua ja on listattu paljon, sulla on ollut naisia ja mitä on ollut naisilla pankkitilillä rahaa sun muuta. Minkälaista palautetta sä oot saanut? Oot sä lukenut niitä kommentteja, mitä ihmiset on kirjoittanut? Jonkin verran on lukenut, en mitenkään ihan älyttömästi, mutta jonkin verran on nähnyt ja onhan se aika negatiivista luettavaa, mutta en tiedä, semmoinen mä olen aina hieman humalassa ollut, että pikkasen alkaa mopo keulimaan ja tulee maailmanmestariksi olo, mutta en mä ihan koko aikaa sellainen ole. Että eli vaat sä kaiken kännin piikkiin? En mä laita kaikkea kännin piikkiin, mutta se on sellainen juhlimispersoona, mikä mulla on. Enkä mä edes itse asiassa näe siinä mitään hirveän pahaa. Että se on mun tyyli. No, mites naiset nyt sitten on suhtautunut tämän jälkeen? Et jos ajatellaan, että sä sanoit siellä esimerkiksi, että sä oot, mitä se oli, 10 kuukauden aikana pettänyt 50 naisen kanssa, niin mites tää nyt, lisääkö tää nyt vaan suosiota naismarkkinoilla, vai ehkä sitten kuitenkin toiseen suuntaan? No, kyllä mä luulen, että sillä varmaan negatiivisempi vaikutus kuitenkin on mutta se on tosi ikävää, että olen näin toiminut joskus, mutta kyllä silti vielä joku sentään kiinnostuukin varmasti. Niin, itse asiassa sähän tällä hetkellä taidat olla varattu mies, oliko näin? Joo, kyllä oli. Eli sydänkäpyinen on löytynyt tämän ohjelman jälkeen? On ohjelman jälkeen, kyllä. No, miten hän on suhtautunut tähän kaikkeen, mitä me ollaan ruudusta nähty? No kyllä. Oletko kattonut yhdessä? Välillä ollaan katsottu yhdessäkin ja kyllä aikamoiset keskustelut ollaan käyty ohjelman jälkeen, mutta kyllä ainakin vielä ollaan yhdessä ja nyt alkaa se viimeinen jakso tulemaan sitten. Niin. Ai niin, hän ei ole vielä sitä nähnyt. Ei. Joo. No, mutta ilmeisesti aika rohkea, vahva nainen. Toisin sanoen nyt, koska uskaltanut hypätä tähän sun kelkkaan, vai oot sä nyt ensin syynännyt pankkitilin ja elopainon ja iän? Onko sä muuten 99 syntynyt? Ei, hän ei ole 99 syntynyt. Et kyllä siinä oli sellaista huumoria, mikä hän Meijun kanssakin heitettiin. Tuon saman lauseen mä olin Meijullekin heittänyt aikaisemmin. Ja siis me puoli ja toisin piikittelemme toisemme iästä, koska mä olin Meijua vanhempi, niin hän muistaa aina mua sanoa sitä mieheksi ja näin poispäin. Että kyllä täällä niinku asia, minkä Janina otti aivan liian vakavasti. Joo, no mutta sä kuitenkin ohjelmassa myös toivoit ehkä ymmärtäväisempää naista. Onko tää nyt löytynyt? Ei ole löytynyt ymmärtäväisempää. Mennään itse asiassa varmaan ehkä vähän tiukempaan suuntaan vielä, mutta okay. Joo, mutta se, että mä tarviin kuitenkin ehkä ne rajat vähän tarkemmin siihen, niin en usko, että semmoista noin ymmärtäväistä naista tuskin on, jos on ton ohjelman katsonut läpi, että ymmärtää sitä käytöstä. Kun en mä itsekään ymmärrä, kun mä oon nähnyt sen ohjelman. Niin, no siis miten yllätyksenä nyt loppuviimeksi tuli, kun sä itsekin oot nähnyt sen? Tuliko se itsellekin? Tuli. Se tuli itselle, kyllä. Joo, moni on varmaan sitä mieltä, että selitä nyt, että tuli yllätyksenä, mutta kyllä se oikeasti tuli. Mä olin siellä sitä mieltä, että en mä nyt niin hirveän pahasti ole tehnyt, että miten me ei voisi loukkaantua tuosta, kun mä vähän Janinan kanssa olin. Mä en tiedä, miten mä olin perustellut sen vähän Janinan kanssa olemisen, tai Pauliinan, tai Tai Sallan, tai näin, niin. Niin kyllähän se on, ei toi käytös sovi missään tapauksessa parisuhteeseen. No, miten sä oot nyt sitten korjannut tilannetta, ottanut opiksessa? No ensinnäkin mä oon aika paljon vähemmän ollut juhlimassa. Mä en ole ihan hirveän paljon ollut juhlimassa, enkä juonut alkoholia älyttömästi välillä kylläkin, koska se käytös selkeästi niin kun tulee enemmän silloin esiin.
vältellyt vähän sellaisia tilanteita, missä voisi mennä tuohon pisteeseen juhlinta ja ihan suhteellisen hyvällä menestyksellä tähän asti pärjännyt. Niin, no mites toi pettämispuoli nyt sitten? Miten sä aiot, sähän sanot siellä vikalla iltanuotiolla, että sä et enää koskaan tule ketään pettämään ja tällä tavalla ihmistä satuttamaan ja rikkomaan, niin miten sä sen nyt iskostat itsellesi päähän? Että kyllä se on sellaista pitää kamppailua ihan välillä. Välillä tulee sellaisia hetkiä, että kyllä mä oon huomannut sen, että tulee vaikka joku viesti, missä ehdotetaan suoraan jotain, niin kyllä mä hetken aikaa joudun miettimään, että vastaanko mä siihen kyllä vai en. Mm. Mutta tähän mennessä on vielä vastannut en ja yritän pitää sen linjan kyllä koko ajan. Mutta siis tällaisia ehdotusviestiä tulee. Kyllä. Eli sun maine ei todellakaan mennyt ihan täysin. Ei mennyt täysin. No mutta hei, tästä on hyvä jatkaa, ei muuta kuin tsemppiä kesään kaikin puolin ja siihen uuteen parisuhteeseen. Kiitos paljon. Ja tässä oli meidän viimeinen TIS-studio tällä kaudella, koska viides TIS koko kausihan on siis taputeltu, mutta näillä sohvilla jatketaan varmaan tavalla tai toisella ensi syksynä, jolloin nähdään jo seuraava Temptation Island -kausi. Siihen asti, moi!